Tervetuloa tänne Verkkouutisten studioon kokoomuksen puoluekokoukseen Tampere-taloon. Meillä on täällä haastateltavana Kimmo Sasi, pitkäaikainen kokoomuslainen ja olet Tampereelta kotoisin. Kuinka mones kokoomuksen puoluekokous tämä on sinulle? Varmaan joku 25. Että ensimmäinen puoluekokous oli vuonna 1969 puoluekokous, jossa kokoomus päätti, että kokoomus voi tehdä myöskin vasemmiston edeltäjän SKDL ja SKP kanssa yhteistyötä, joka johtui siitä, että SKDL oli vastustanut Neuvostoliiton hyökkäystä Tšekkoslovakiaan, tosin taistolaiset olivat sitä vastaan. Ja tänä päivänäkin eletään aika jännittäviä aikoja maailman politiikassa. Mennään suoraan tähän päivän politiikkaan. Toimit perustuslakivaliokunnan puheenjohtajana 2000-luvulla kahteen otteeseen. Ja nyt aivan näinä viikkoina ollaan eletty jännittäviä aikoja, kun odotetaan perustuslakivaliokunnan lausuntoa tästä hallituksen rajaturvallisuuslaista. Tämä lausuntohan pitäisi valmistua nyt ensi viikolla. Ja tänään Helsingin Sanomat kertoi, että käytännössä kaikki nämä oikeusoppineet, joita valiokunta on kuullut, heitä on toista kymmentä, ovat hyvin kriittisiä tähän lakiesitykseen tai sitä kohtaan. Mitä tämä käytännössä merkitsee? No tietysti pitää nähdä kokonaisuus ja on helppoa yksittäisiä asioita kritisoida, mutta siitä ei vielä pidä tehdä johtopäätöksiä kokonaisuuden kannalta. Ja tietysti mikä on olennaista on se, että perusoikeuksissa on aina useita perusoikeuksia vastakkain ja niitä täytyy punnita keskenään. Ja on tiettyjä perusoikeuksia, jotka ovat tärkeämpiä kuin toiset perusoikeudet, joten nekin täytyy laittaa tiettyyn arvojärjestykseen. Ja tietysti tässä tapauksessa on kysymys siitä, että ihan kaikkein fundamentaalisin perusoikeus on se, että kun meillä on kansallisvaltio, siinä kansallisvaltiossa oikeusjärjestys säilytetään koskemattomana, horjuttamattomana, ja tietysti se on hallituksen tarkoitus, että meitä ei häiritä sillä tavalla, että oikeusturvaa, oikeusvaltiota Suomessa enää voida taata. No mitä ajattelet, että jos kuitenkin nämä asiantuntijat ovat hyvin jyrkästi tätä lakihanketta vastaan tai pitävät sen ongelmia näin isoina, niin voiko valiokunta sitten tehdä sellaisen lausunnon, jotta tämä lakihanke vielä lähtisi etenemään eduskunnassa? Tietysti täytyy käydä lävitse kaikki asiantuntijoiden lausunnot. Monasti useampi asiantuntija on ihan väärässä, jopa metsässäkin. Mutta täytyy kuitenkin löytää joitakin asiantuntijoita, jotka ovat niitä uskottavimpia asioita, joiden näkemyksiä voidaan ottaa huomioon. Sitten mikä on aina tärkeää on se, että kuten sanoin jo, voidaan ottaa yksi yksittäinen oikeus ja siitä vetää pitkälle meneviä johtopäätöksiä. Mutta kun se oikeus tässä tapauksessa, turvapaikanhakuoikeus, pitää laittaa muita oikeuksia vastakkain, niin tietysti perustuslakivaliokunta voi näitä eri oikeuksia, esimerkiksi oikeussuojan elämän takaaminen Suomen kansalaisille, panna vastakkain sitten tietysti turvapaikanhakijan oikeuksia. Tietysti tässä on sitten vielä kysymys siitä, että kansainväliset sitoumukset, eli kansainväliset ihmisoikeussopimukset koskevat meitä, mutta aina pitää muistaa se, ihminen, lainsäätäjä, on tehnyt sekä perustuslain että kansainväliset sopimukset, ja niissä on joko joustavuutta tai sitten niitä yksinkertaisesti muutetaan poliittisilla demokraattisilla päätöksillä. Jos menee vielä tähän prosessiin, niin tulkitsinko oikein, että valiokunta kuulee siis useita asiantuntijoita, mutta käyttää sitten tietysti omaa harkintavaltaansa, että miten he tämän näkee? Näin, oikeuden harkinta toimii. Hankitaan perustiedot, sen jälkeen arvioidaan näitä perustietoja ja sitten perustuslakivaliokunta tekee omat arvionsa siitä, ja se on sitten Suomessa voimassa olevaa oikeutta, miksi se arvioidaan. Ihan omasta historiasta voin kertoa, että useamman kerran on syntynyt tilaisuus, jossa estetään hyvin tiukkoja kantoja johonkin perustuslakikysymykseen. Sitten on kuitenkin asia, joka on välttämättä jollakin tavalla hoidettava. Sen seuraukset ovat muuten katastrofaaliset. No sitten, mitä me on aina tehty, on viranomaisten kanssa selvitetty, että onko mitään vaihtoehtoja ratkaista tämä ongelma, jos viranomainen sanoo, että näillä edellytyksillä ei ole mitään. Niin sitten pikkusen asiantuntijan kanssa on keskusteltu ja kysytty, että kuinka te ratkaisitte tämän ongelman niin, että se on mahdollisimman ihmisoikeusmyönteinen, mutta kuitenkin välttämätön tavoite voidaan saavuttaa. Ja nyt oikeastaan median ja valiokunnankin tehtävä on sanoa, että jos te katsotte, että tällä tavalla ei voida sitä säätää, niin kuinka te ratkaisitte tämän ongelman? Usein asiantuntijat sitten sanoo, että joo, mehän ollaan vain asiantuntijoita, ei meillä ole mitään vastuuta, poliitikot kantaa vastuun. Mutta mun täytyy sanoa, että jos tämän suuruusluokan kysymyksessä estää kritiikkiä ja sanoa, että ei voida näin tehdä,
kyllä asiantuntijalla silloin myöskin vastuu siitä, että hän kertoo, miten asia voidaan ratkaista. Ja kun sanoit, että miten asia voidaan ratkaista, niin viittaat siis tähän laajaan kuvaan, mikä nyt Suomen kyllä itärajalla on. No mitä mieltä sinä olet tästä rajaturvallisuuslaista? Pitäisikö se säätää? Ja... No siis tavoite on välttämätön. On täysin selvää, että meidän pitää huolta siitä, että Suomea ei horjuteta. Ja tietysti sodan esiastehan on se, että jonkin maan sisäistä järjestelmää pyritään ensin horjuttamaan, erityisesti oikeusvaltiota, ja sehän tässä tapauksessa Venäjän tavoite. Ja tavoitetta voidaan arvioida kyllä siinä valossa, että Venäjä on hyökännyt Ukrainaan. Suomi on Venäjän naapurivaltio, joten tarkoitus on ilmiselvä, että nyt testataan, kuinka helposti Suomessa on saada kaaos aikaan, ja jos tarvetta syntyy, sitten Venäjä voi mennä pitemmälle. Ja pitää muistaa, että YK:n peruskirjan yksi keskeisimpiä periaatteita on se, että jokainen valtio saa suojautua hyökkäystä vastaan ja toimia yhdessä myöskin liittolaistensa kanssa tällaisen hyökkäyksen torjumiseksi. Hyvä, kiitos haastattelustakin, Mosasi. Kiitos.